No niin, se on. Kello on 7:02 ja nyt ollaan Passpros-B eessä. Ja sinne jätettiin muut matkalaiset äsken lentokentälle ja nyt on Texas Style eli Tetsonin päässä ja lähdetään kalakauppaan katsomaan, että mitä sieltä löytyy. Nyt olisi, täällä on tiistai, eli tiistai, keskiviikko, torstai, perjantai, lauantai, sunnuntai. Sunnuntaina lähtee meikä sit Suomeen. Mutta joo, nyt lähdetään shoppailemaan, let's go. Siinä on joku 10 metriä. 10 metriä siellä vaan pois. Päästiin tähän kala-osastolle. Tuolla on kalaa yhdistellä. Tuolla on ahkovaareja. No niin, nyt on Dallasin pelipatkin ostu 2 kappaletta ja nyt lähdetään sitten Austinia kohti. 3 tuntia ehkä. Näihin kuvia tunnelmiin. Let's go! Joo, täällä Austininkin vielä jonkin verran matkaa, olisiko? No perille on 26 mailia enää. Onko se pitää paikkansa? Joo. Onko se oikeassa tuo? Mut joo, Austini on vielä jonkin matkaa, mutta ei täällä joku kolaari. Tää on kyllä, ei tää jenkkien trafiikki. Tämmönen oli tää kottake tänään, missä mä olin yö. Ihan siisti meistä Countryside ja tein toki aikaa jättänyt pyörimään, niin vaan täällä tehtiin aamupalamesta ja tuli nukuttua kyllä parhaat unet varmaan tää reissu aikana. Mutta nyt lähdetään Wendysiin hakee aamupalaa ja sit mietitään mitä tehdään ennen kuin mennään uuteen Airbnb-kämppään. Let's go! Tällainen on tää Countryside, missä meikä oli yöt. Siisti rauhallinen paikka. Täällä aitauksena, mutta ei näy eläimiä kyllä missään. Ei missään oikein. No nukkumassa vai? En tiedä, en. No ei se vittu. Lähdettiin aamupalaamme. Siellä on lehmiä kateet. Ei nää lehmiä kun noita. Mitä nää? Koutteja. No, okei. Peace. Saavuttiin tällaiselle piknikäreillä täällä jossain Hillsidella Austinista. San Antonion päin vähän ja on hienot maisemat kyllä. Siinä näkyy, täällä on vähän korkeammalla kuin normaalisti. Täällä on tuotu hirveästi näitä ristiä ja kaikenlaista muutakin. En tiedä minkä takia. Tämmönen mesta.
Tuossa vielä ehkä 15 mailia tonne järvelle. Tähän vähän minkälainen se on. Nää varmaan ruuhkaa taas isolla teillä aivan hirveästi. Sitten se päivä lähtee käyntiin. Se on lähtenyt jo. Näin kuvia tunnelmia. No niin, nyt tultiin tänne Känien leikille ja tuolla pääsin uimaan, niin käydään vähän käppäilemässä. Toivottavasti ei eksytä. No ei kai. Annamme tästä. Pääsee vähän liikkumaankin tehdä, kun istuu vaan. Tähän tällä saa kyllä tehdä. Istua. Tästä lähtee. Let's go. Aika kuivaa luosta on kyllä täällä. Tuolta vetelää kyllä. Järvestä niin aika paljon tippuu. Pitää katsoa mapsista. Ei varmaan sataa nyt tällä hirveästi. Hän voisin kuvitella. Ei se mitään. Ollaan kesäkeliitkin vielä. Varmaan 25. Vähän tuulee onneksi, ei ole ihan niinku. Nyt täältä näkyy tonne järvellekin. Tää on niin kuumaa, että kun nyt käy uimassa, mutta ei pääse. Täällä kyllä kuivaa. On tosi kuivaa kyllä. No joo, siinä vedettiin italialaista ruokaa, salaattia ja kanaa. Oli kyllä ihan hyvä. Ei hirveä nälkä ole kyllä oikein ollut. Tiedä miksi, mutta se oli ihan hyvä. Ei koko ajan burgeria ja ranuja rupee tulla korvista. Huono olo, mutta nyt pitää settiä sitten. Löytääkö navigaattori sen majapaikan? Sinne varmaan ajaa aika kauan ja ruuhkaa varmaan hirveästi, mutta kello on nyt, mitä se on? Se on 1:30. Joo, kohta 1:30. 3 sinne pääsin. Se voi olla aika lähellä, että mä pääsin siihen. Puoli 7 sit 7:30 matsia, jos mä joskus 6 aikaa sit on siellä. Niin. Mutta näin kuvia tunnelmia. Joo, nyt oltiin Laanen lauassa kämpässä oltu jo hetki ja
Ihan mukava tämmönen pikkukämppä tuolla vessat ja sänky tuntui niin hyvältä, että varmaan on pientäinen outo haju täällä on. En tiedä mikä. Joo, nyt lähdetään Spurs Lakers-peliin. Tässä joku varti ehkä, riippuu ruuhkasta, mutta nyt GoPro jää tänne. Lähdetään kattoo vähän LeBron Jamesia, eli katsotaan miltä näyttää. Illalla täällä loppu varmaan vasta 10 aikaa, niin vaikka 10:30 vasta kämpillä. Tästä lähtee näihin kuviotunnelmiin. Let's go! So proudly we hailed at the twilight's last gleaming, whose broad stripes and bright stars through the perilous fight o'er the ramparts we. Joo, nyt käytiin kattoo LeBron Jamesia. Hyvä matsi, joo. Piti lähteä pikkusen aikaisemmin. Se oli jo peli ohi, mutta ennen peliä niin joutui jonottaa jonkun 45 minuuttia, että pääsi sisälle. Kyllä ihan hirveet jonot. Mutta ei se mitään. Nyt on sekin nähty jo. Ensimmäinen ylläri, että huomenna ei pääse katsoakaan USS Lexingtonia, koska huomenna on Thanksgiving ja se on kiinni. 2 päivän vuodesta se on kiinni, niin jouluna ja huomenna. No, ajellaan kuitenkin meren äärellä. Käydään ihmettelemässä maisemia. Mut joo, nyt nukkumaan ja huomenna pääsi hyvissä ajoin heräsi. Pääsi lähtee liikkeelle. Mutta huomenna torstai. Näin kuvia tunnelmia. Let's go.